luonnollisesti kun Singaporessa ollaan, niin otettiin superparkki täältä. Tai oikeastaan nuoremmainen poika tiesi jo, että täällä on superparkki. Ja nyt se on leikkinyt tuo muutaman tunnin suomalaiseen superparkkiin verrattuna. Täytyy sanoa se, että vaikka tuo ulkoisen piirtein on ihan samanlainen periaatteessa kuin Suomessa, niin tuolla ei ole esimerkiksi ravintolaa, mikä on vähän huono asia. Suomalaisen superparkissa on se hyvä etu, että sä pystyt menemään sinne ravintolapuolelle ja saat ihan lähellä siinä muksuja. Ja nyt esimerkiksi sitten taas täällä näin, niin mä oon periaatteessa yhden kerroksen alapuolella. Mä näen tuolta ikkunasta, kun ne leikkii, mutta esimerkiksi kommunikointi on vaikeaa lasten kanssa. Ja nyt kun puhutaan 8-vuotiaista pojasta, joka ei osaa englantia, niin se on niinku ongelma myös sit siinä, niin että jos työntekijät jotain sanoo, niin ne joutuu käyttämään puhelinta ja kääntäjää hyväksi siinä hommassa. Jos mä olisin itse taas tuolla lähempänä noita lapsia tai lasta, niin mä pystyisin myös sitten auttamaan ja opastamaan. Mutta nyt kun puuttuu tommonen kahvilasysteemi tuolta superparkin sisältä, niin se aiheuttaa heti vähän ongelmia. Et silloin kun puhutaan tämmöistä leikkipaikasta, niin mun mielestä se pitäisi silloin rakentaa myös sillä tavalla, että se on aina se, että sä laitat lapsen 3 tunniksi siihen leikkimään, niin sulla on mahdollisuus olla siinä lapsen kanssa suhteellisen lähellä ja auttaa ja opastaa, koska vaan sen avulla sitten taas se lapsikin kokee sellaisen olotilan, että se voi niinku turvallisesti olla ja leikkiä siellä, niin, koska se tietää, että vanhempia on siinä vieressä. Eri asiasta, kun puhutaan teini-ikäisistä, jotka tulee ja menee, ne voi Suomessakin jättää siihen periaatteessa siihen superparkkiin, vaan sieltä vaikka nakkaa ne autosta pihalle ja ne menee ihan omatoimisesti ja on se koko ajan siellä, mutta varsinkin nuorempien kanssa niin mä toivoisin, että tuo sisällä olisi semmoinen paikka. Mutta sitten taas toisaalta niin täytyy muistaa, että tuommoinen leikkipaikka Singaporessa, niin se on suhteellisen harvinainen, eli en mä muista, että mä olisin kohdannutkaan mitään vastaavaa leikkipaikkaa muualla. En edes mitään hoplop-tyyppistä kunnollista leikkipaikkaa, jotenka toi näyttää aika suositulta ja nyt. Ja se on totta kai hyvä asia, että Suomen liput liehuu tuolla ikkunoissa. Tultiin tänne Vivo Cityin tultiin syömään, eli tää on käytännössä tämän Violetin linjan, niin metrolinjan päätepysäkki. Ja tää on tosi iso kauppakeskusalue. Mut se mikä tässä niinku Vivo Cityssäkin on hieno asia, että täällä on niinku Hawker Center täällä Vivo City alla, mikä on ihan samalla tavalla kuin noin ruoka-alueet, ruokakojut on muuallakin, eli ne on hyvin tämmöiset kojupohjaiset. Täällä on nyt kojuja vaikka kuinka paljon, jokainen tekee vähän omaansa. Mä ite otin nyt malesialaisesta kolusta, niin otin tämmöstä Penangin erikoisuutta, nuudeleita ja kakkarapuja ja Nikelle napattiin kana ja riisiä, koska se on niin turvallinen. Sitten tuolta käytiin hakemassa, tilaamassa tommonen saba, eli kala. Käytännössä niinku grillattu kana ja sitten tuolla on vielä carrot cakeä, mitä Sanna on hakemassa. Eli me ollaan niin sanotusti hyvin tämmönen perinteinen kello 2:30 ruoka, eli 4 lämmintä ateriaa. Ja se mikä taas täytyy tässä sanoa, että näiden keskihinnat on $5 ja $8 välissä, eli puhutaan niin tosi edullisista ruuista siihen nähden, mikä kokoisia nämä ruuat on ja miten äärettömän laadukkaita nämä ruuat on. Ja sitten totta kai niin tututusti niin haettiin lime juicea ja jääteetä vaikka kuinka paljon. Maxwellin Food Center ja sitten se Laupasatin Satoy Street ja Laupasatin ruoka-alue, niin ne on oikeastaan niin kuin ne 2 suosituimmista tällä alueella tai Singaporessa. Totta kai siellä Little Indiassa on muutama hyvä paikka ja sitten tosta kun mennään Arabian Streetille, niin siellä on hyviä ruokapaikkoja. Oikeastaan jakaantuu täällä niin, että on ne turistialueet, eli se alue missä me nyt ollaan yövytään, eli toi Jokivarre-alue, Larkaja-alue, niin niiden ne ruoka-alueet on suhteellisen kalliita siellä, jos verrataan mitä ne on sitten taas täällä
Laupasatissa ja mitä ne on sitten täällä Maxwellilla esimerkiksi. Eli täällä se ruoka-annos maksaa 5-8 Singapore dollaria. 10 Singapore dollaria on noin 7 euroa. Puhutaan tosi edullisesta ruuasta. Siihen nähden, miten äärettömän hyvää se on ja riittosaa. Ja sitten taas Laupasatissa niin hinnat on täysin samoja käytännössä. Ja sitten Laupasatissa niin satoista riitto on se, että se maksaa periaatteessa yksi satoista tikku niin noin $1 verran. Ja sitten jos mennään siihen Klarkaja-alueelle, mikä on sitten taas se Jokivarre-alue, niin sitten siellä sanotaan sille, että tämmöinen ruoka-annos, niin vastaava ruoka-annos, mikä täällä Maxwellilla tai Laupasatissa maksaa, niin se on noin $15-20. Eikä puhutaan 3-4-kertaisesta hinnasta. Eli $20 niin on noin 15 euroa. Et sit niin se hintaero ei enää oikeastaan Suomen ja Singaporen välillä olekaan niin kauhean suuri. Sen takia mä todellakin suosittelen, että ensinnäkin tää ruoka mikä täällä on, niin tää on ihan äärettömän laadukasta ja hyvää. Ja se on todella kohtuuhintaista, että suosii hawker-senttereitä, food-senttereitä. Se miten se toimii täällä food centerissä, hawker centerissä tää ruokailu, niin täällä keskellä on tosiaankin pöytiä. Ja sä varaat sen pöydän niin tällä tavalla, kun mä nyt tässä tapauksessa eli jäin tähän pöytään istumaan. Mutta se, että sä voit myös varata se ihan vaan sillä, että sä jätät siihen jotain tavaraa. Elikkä nyt yleisin tapa on se, että kun täällä käytetään niin paljon tommosia ikään kuin nenäliinoja, pikku pyyhepaketteja, koska me syödään niin kun on paljon myös ruokaa käsin tai siinä on paljon kastikkeita, millä voidaan sitten käsiä sitten putsata, niin me jätetään tommonen nenäliinapaketti tuohon pöytään. Ja se on merkki siitä, että se pöytä on varattu. Eli jos sä näet tommosen vapaan pöydän, missä on 4 tommoista nenäliinapakettia, niin sä et saa siirtää niitä, sä et saa ottaa niitä pois, koska se tarkoittaa, että siihen pöytään on varattu ja ne ihmiset on hakemassa ruokaa tällä hetkellä. Ja siihen useasti täällä näkee, että ihmiset on jättänyt laukkuunsa tai on jätetty vaikka aurinkolasit, mitkä näkyy tuossa eilen. Siis Singapore on niin äärimmäisen turvallinen paikka, että täällä tapahtuu hyvin harvoin ja vähän esimerkiksi rikoksia. Ihmiset luottaa täällä tosi paljon. Jos se laukku on tuossa pöydässä tuolilla, niin se on oikeasti niin se säilyy siinä. Niin. Mä esimerkiksi kun Nikki oli tuossa Superparkissa käymässä, niin mä kävin välillä katsomassa Nikkiä siinä lasiseinän toisella puolella, niin mä jätin tietokoneet ja kaikki tavarat siihen ravintolapöytään ja siinä ne oli jo joka ikinen kerta vaan edelleenkin samassa paikassa. Kukaan ei ollut niihin koskenut ja se pöytä oli edelleenkin varattuna. Nyt sä voit hakea mistä tahansa noista kojuista ruokaa ja sä voit kerätä vaikka 3, 4, 5 kojusta ruokaa tähän yhteen pöytään ja sen jälkeen voidaan sitten nauttia siitä ruokailusta. Eli se itse syöminen tapahtuu sillä tavalla, että täällä vähän sinkoillaan joka suuntaan, hakea sitä mitä kukin haluaa, koska yleensä nuo kojut on tehty sillä tavalla, että niissä on X määrä niin kuin ruokia, mitä ne tekee ja ne keskittyy johonkin tiettyihin juttuihin. Joku on malesialaista ruokaa, joku tekee kiinalaista, joku on japanilaista, toinen tekee pelkkiä keittoja, yksi tekee pelkkiä riisejä, joku tekee pelkkää kanaa ja joku tekee sitten lihaa. Jokainen hakee niistä kojuista erilaisia ruokia itselleen ja tuo siihen samaan pöytään. Ja meillä on ikään kuin nyyttikestit, eli ruokia myös syödään ristiin rastiin. Tämä on uskomattoman niin kuin yhteisöllinen tapahtuma, kun katsoo noita ihmisiä tuolla pöydissä. Nyt mä kävin hakemaan tuosta ton perinteisen Singaporen kuuluisimman ruuan, eli ton kana ja riisiä. Niin yksinkertaisuudessaan kun se kuulostaakin, niin se on kyllä ihan käsittämättömän hyvää, miten ne täällä sen tekee. Toi kyseinen koju, mikä tuossa on, niin se on yksi kuuluisimpia singaporelaisia ruokapaikkoja. Ja se johtuu siitä, niin, että se on tietysti saanut noita huippukokeilta sellaiset arvostelut ja
täällähän on useita paikkoja, mitkä on saanut Michelin tähtiä myös tuosta ruuasta. Ja nyt mä kävin hakemassa, mä jaksoin jonottaa sen 15 minuuttia. Ja mä kävin hakemassa tosiaankin ton kana ja riisiä sieltä. Ja se oikeastaan, mikä tässä pitää sanoa, niin silloin kun sä näette tämmöisissä hawker-centereissä, food-centereissä ja näette joissain muutamissa kojuissa erityisen pitkät jonot, niin sit pääsääntöisesti kannattaa myös sit mennä sinne. Ne on sit saanut tunnustusta ne kojut. Ja toikin kyseinen paikka, niin siellä oli varmaan työntekijöiden keski-ikä, niin oli siellä 70 päällä. Ja pelkkiä naisia taisi olla kaikki siellä kojun sisällä. Se on niinku, ne oikeasti tehdään myös niinku semmosella kokemuksella ja rakkaudella noin ruuat. Et se on jotenkin ihan käsittämätön. Eli vähän tulee jopa samanlainen fiilis kuin joissain tapauksissa entisaikaa oli toi suomalaiset niin kauppatori paikat, mutta se täytyy kyllä sanoa, että täällä niinku ruuan taso on ihan mielettömän hyvä. Et mehän nyt pääsääntöisesti vaan ollaan lähdetty tänne oikeastaan syömään. Sitten Nikellä on tossa nyt just parhaillaan niin toi lime juice. Ja niin kuin näkyy, niin näitä lime juiceja ja jääteitä on tässä useita. Eli toi lime juice on varmaan semmonen, en mä tiedä, musta tuntuu, että sitä voi syödä vaikka kuinka monta törppöä päivässä. Se maksaa semmosen muutaman dollarin, eli puhutaan reilusta eurosta. Ja se on raikastavaa ja se on aivan mielettömän hyvää. Sitten tietysti vie vähän sitä tulisuutta myös pois noista tulisista ruuista, että se helpottaa sitten sitä itse ruokailuukin. Kun mä saisin lime juicea tai jääteitä, oikeita jääteitä Suomessa, niin mä olisin todella onnellinen. Tämmöisestä Cloud Forestista, mikä on tässä Garden by the Bayssä, ihan Marina Bay vieressä. Tää Cloud Forest on niinku aivan uskomattoman upea paikka, mihin ehdottomasti kannattaa jokaisen tulla käymään Singaporessa. Tänne on tehty tämmösen niinku kupolin sisälle, lasikupolin sisälle, niin on tehty täällä sademetsä. Me tultiin tänne lauantaina. Viikolla ehkä voisi olla vähän vähemmän porukkaa, mutta nyt on tämmöinen lauantai-iltapäivä, niin silti tää pääsee kyllä ihan todella hyvin ja rauhassa kulkemaan. Kun tuonne ylös näkee, niin me mennään ensimmäiseksi tuonne ihan huipulle ja sitten sieltä se lähtee se niin sanotusti käytävä kulkee. Eli me kuljetaan tämmöisiä siltoja pitkin. Välillä mennään tuonne sisälle ja välillä kuljetaan sitten tuossa siltoja pitkin. Ja toi on kyllä aika huikea näkymä tuolta korkealta alas. Sitten täällä on tosiaankin niin, muistaakseni maailman toiseksi suurin sisävesiputous. Suurin on Singaporen Changi lentokenttä. Täällä on se toiseksi suuri. Se on kyllä aika näyttävän näköinen vesiputous, mikä tulee tuosta korkealta alas. Ja se vesiputouksen tarkoitus myös osanaan niin luoda sinne kosteutta tähän sademetsään. Sen avulla niin sitten taas se vesi pirstoutuu ja nousee höyrynä sitten taas ylöspäin. Aikaa jo joka päivä, niin näille kasveille annetaan täällä vesihöyryä, eli
Tietysti kun luonnollisesti vesisadetta ei tälle viidakossa ole, niin se annetaan tälle vesihöyryn muodossa. Ja nyt esimerkiksi tuonne kasveille päästään tietyn ajan nyt vesihöyryyn, mikä tekee tästä ilmasta hyvin tämmöisen sademetsämäisen, eli täällä on kuumaa ja täällä on kosteita. Vaikka täällä on ilmastointia ja tuuletukset, niin mitä tää tuntee, tää ilmakosteus on tosi kova täällä sademetsässä. Tää on ihan huikean näköinen alue. Tiedät kuinka paljon täällä on esimerkiksi näitä erilaisia kasveja ja kuinka vapaasti ne saa kasvaa tuolla, ihan niin kuin sademetsässä. Tuossa vieressä on se Cloud Forest. Siihen me ei tällä kertaa mennä, me ollaan käyty siellä pari kertaa. Se on upea semmonen kukka-alue, mutta tää Cloud Forest on semmonen, että täällä on niinku oikeastaan pakko käydä. Tää on rauhoittava, tää on todella hieno, rentouttava, upea alue. Cloud Forestissa on joka vuosi aina joku oma teema ja viime vuonna se oli Avatar-teema ja nyt täällä on tämmönen taideteema, missä on näistä juurista tehty aivan uskomattoman upeita veistoksia. Elikkä nää on juuria kautta oksia, mistä nämä kuvat on tehty ja niitä on joka puolella tätä Cloud Forestia. Uskomattoman hienon näköinen, miten tämmöistä yhdestä juurakosta on saatu tehtyä näin monipuolisia kuvia ja yksityiskohtaisia kuvia. Se mikä täällä Singaporessa on silmiin pistävää, niin näitä ruokapaikkoja on ihan mielettömän paljon. Ja siis nää on ihan mielettömän laadukkaita. Nytkin me tultiin syömään ihan tämmöistä niin Kaija Toastia perinteistä aamupalaa Niken kanssa. Siis tää on metroasemalla, niin kuin monet muutkin. Tää on ihan tuosta metron lippuaseman vieressä. Ja siis tää ruoan taso. Otettiin me sitten nuudelia tai riisiä tai otettiin tämmöistä aamupalaa Kaija Toastit, niin tää on ihan mieletön. Tää maksoi kokonaisuudessaan 2 juomat ja 2 aamupalan leivät kananmunilla, niin 17 Singaporen dollaria, että se on tommonen 12 €. Todella täyttävä ja ihan mielettömän hyvä. Nyt jos me oltais otettu nyt taas tosta toi riisi tai nuudeliannos, niin se on ihan samani hintasta. En mä missään ole nähnyt näin paljon. Sitä Nikke näyttää. Se on kans hyvä. Ja me syödään pienessä ravintolassa metroasemalla. Niin se on ihan mieletön. On jotenkin vaikea ymmärtää tätä. Ja siis näitä on paljon täällä. Ihmiset tulee töistä tai menee töihin tai niinku menee tonne kouluun, niin ne ostaa tästä itselleen aamupalan ruokaa ja välipalaa ja lounasta ja ei tarvii mennä hienoihin ravintoloihin eikä tarvii ainakaan olla sen puutteessa, etteikö sitä ruokaa aika helposti saisi. Otan vaan niinku tää ruokakulttuuri on jotenkin ihan käsittämätöntä. Nämä metrot on aika ajoin niin kuin näkyy, niin siis todella täynnä johtuen siitä, että tää on yksi helpoimmista tavoista näille singaporelaisille liikkuu, mutta ihan yhtä lailla myös meille turisteille. Eli taksithan täällä ei mitään kovin kalliita ole. Eli taksi maksaa keskimäärin nyt jos ajatellaan tommonen 15 minuutin matka, niin se maksaa 15-20 Singaporen dollaria, eli 15 €, 12-15 €. Se on aika keskimääräinen taksimatkan hinta. Tietysti kaikki on suhteellisen lähellä täällä, mutta taksit on muutakin edullisia. Se ongelma tulee oikeastaan vaan siinä, että se taksin saat hotellilta helposti, mutta sitten lennosta tuolta niin se on aika vaikea saada ja mä en ainakaan itse osaa käyttää niitä taksisovelluksia täällä. Jotenka on helpompi mennä silleen, että nyt
mekin esimerkiksi kun mentiin tonne Garden by the Bayhin, me mentiin taksilla sinne ja sitten taas hypätään sieltä metroon ja päästään hotellille tosi iisisti. Metro on täällä ihan äärettömän, ja bussit ylipäätänsä myös, että ne on ihan äärettömän edullisia. Eli ne maksaa, tämmönen matka maksaa niin kuin $1–1,5. Eli 75 senttiä $1 keskimääräisesti. Ja tää metroverkosto on todella selkeä, todella hyvä. Ne on todella fiksusti laitettu tonne ylös niin sanotusti tonne ne reitit, että mistä menee mihinkin. Sitä on helppo käyttää. Metrossa on koko aika sähköiset niin taulut, mitkä näyttää, että miten se metro kulkee ja mihin suuntaan ja missä sun pitää vaihtaa, että sä pääset millekin linjalle. Et kaikki linjat on eri väreillä tehty. Eli jos ajatellaan sille, että niin nyt esimerkiksi me mennään tuosta sinisellä linjalla, mennään Chinatowniin ja hypätään siitä pinkille linjalle muutaman pysäkin verran, yhden pysäkin verran, niin se on se vaihto on yksinkertainen, koska ne on eri tasoilla ja ne on merkattu selkeästi, että mihinkin mikäkin linja menee. Se on edullista, se on siistiä, se on tosi nopeeta. Se verkosto kattaa niin kuin Singaporen tosi laajasti, eli käytännössä meidänkin hotelleiden, missä me ollaan, niin siinä vieressä on aina metropysäkki, jotenka se on useasti kaikkein helpoin ja fiksuin tapa myös mennä, eikä tarvitse kävellä suuria matkoja. Ja sitten nämä niin kuin, oikeastaan niin kuin se kätevyys, se, että saatat pankkikortin, näytät pankkikorttia siitä, se varaa sulta 7 sentin varausmaksun ja sitten muutaman kerran viikkoon se niin sanotusti laskuttaa ne sun kilometrit. Eli se homma toimii yksinkertaisesti silleen, että sä meet tuosta metropysäkin niin tai tuosta lukijan luokse, laitat siihen pankkikortin, se rekisteröi, että sä oot siirtynyt metroon. Ja nyt jos sä jäät sit siellä 10 pysäkin päässä käytännössä pois, niin kun sä tuut sieltä metrosta pois, niin sä samalla tavalla näppäät siinä pankkikortin, että sä ikään kuin pääset ulos, jolloin se laskee sulle ne pysäkkien välin ja laskuttaa sua sen mukaan. Meitä lähtee päivässä käytännössä niin kun, tai 2 kertaa viikossa lähtee semmonen 13 € lähtee tililtä. Ja siihen kuuluu aina tietyn ajanjakson välissä niin kaikki noi ajot. Jos yleinen metroliikenne olisi vaikka Suomessa näin hyvää ja bussiliikenne ja edullista, niin ei ole mikään ihme, etteikö sitä käytettäisi näin paljon, koska tää on ihan huikean hyvä tapa ja helppo ja edullinen tapa. Näitä Isons juoma-automaatteja on vähän joka puolella Singaporea ja tällainen pitäisi ehdottomasti saada Suomeen. Nämä on niin makeita. Eli tossa toi tekee 4 appelsiinista, niin tekee tuoretta appelsiinimehua $2. Eli €70 suurin piirtein. Ihan mielettömän hyvää ja raikasta. Tuohon voi ottaa $2 setelin tai kortin tai $2 tai dollarin kolikoita. Tossa se kertoo, että prosessi on käynnissä ja tuolla menee appelsiinit. 4 kappaletta appelsiinia per kuppi ja sitten kun se on tehnyt sen valmiiksi, puristanut ne appelsiinit tonne appelsiinimehut ja hedelmälihat tänne kuppiin, niin sitten se alkaa avaamaan luukkua tuolta, mistä voit ottaa ton kupin. Ihan mielettömän hyvä laite. Ne pitäisi ihan ehdottomasti saada Suomeen. Tää on niinku... Tää on raikasta, tää on todella virkistävä. Tässä on hedelmälihaa ja ihan mielettömän hyvä maku. Ja sit toi on sen verran hintaa, että se on oikeesti jo edullinen. Me ollaan täällä Garden by the Bay alueella, missä on Clowest Forest ja sitten on Flower Forest. Eli ne on ne 2 kupolia, mitkä tuolla Garden by the Bayssä on. Tuossa vieressä on sitten toi kuuluisin varmaan nähtävyys, eli Marina Bay Sandsin hotelli, mikä on toi 3 tornin päällä olevat niin sanottu laivahotelli. Ehkä joskus raski ostaa itsekin sinne hotellihuoneen, mutta siellä ei kyllä yhtä yötä viiti olla, että kyllä se pitäisi saada 2 yötä, että saa sitten kunnolla niin kun otettua sitä irti siitä hotellista. Siellähän on se
kuuluisa uima-alas tuon hotellin päällä. Eli siellä on niin sanotusti panoraaman näkymä suoraan uima-altaalta tänne Singaporeen. Mut sitten yksi paikka, missä me käydään käytännössä joka kerta, niin on sitten tää Super Tree-alue. Eli taas tää Super Tree on sitten taas tämmöiset niin kuin huikein hienot ikään kuin tekopuut, mitkä sitten on ympyröity noilla kasveilla. Ja täällä alkaa aina joka päivä 19.45 ja 20.45 niin alkaa semmonen musiikkivaloesitys. Ja sen takia tää koko alue on nyt jo täynnä. Me ollaan tässä tunnin verran ennen niin kuin tätä esityksen alkamista tultu paikalle ja tää täyttyy kovaa vauhtia. Eli tää on semmonen nähtävyys, mihin ihmiset tulee kyllä päivästä toiseen niin katsomaan. Ja siis tää on hieno. Tuo Marina Bayn luona on siellä on toinen vesinäytös, mutta tää on niinku semmonen näytös, mistä mikä me tullaan yleensä katsoa, eikä sitä vesinäytöstä niinkään. Tää muutenkin tää alue, niin Garden by the Bay, niin tämähän on erittäin iso puistomainen alue, missä on harvinaisia kasveja, puulajeja. Tää puistot on viimeisen päälle hienosti tehty ja tuolla käytiin päivällä kävelemässä tuolla veden ääressä. Makeasti näkyy kalat siellä vedessä, koska se on tehty silleen, että se on noin metrin syvä ainoastaan, niin siellä näkyy makeasti fisut kulkee siellä vedessä ja tää on niinku hyvin rauhoittava paikka, vaikka niitä ihmisiä onkin täällä paljon. Mutta sen jälkeen kun tästä lähtee tästä keskusaukiota pois, niin saa kyllä suhteellisen rauhastua puistoissa kävellä. Ja siis erittäin kauniisti tehty. Ja se mikä on niinku hyvä, niin tietää, niin tää on täällä puistossa oleminen ja puistossa aikaa viettäminen, niin kuin tää Super Tree-esityskin, niin tää on ihan velotukseton. Me ollaan yhden kerran käyty kävelemässä tuolla niin kuin ylhäällä tuolla tasanteilla. Muistaakseni maksoi $8, eli tommonen 5-6 euroa. Ei mikään kallissekään. Nyt kun on ihan kohta alkaa kiinalainen uusi vuosi, niin tää on niinku Singaporessa on todella paljon, niin tuodaan esille sitä kiinalaista uutta vuotta ja sitä kiinalaista kulttuuria. Et nytkin täällä on laitettu kiinalaisen uuden vuoden kunniaksi, niin on heidän niinku tämmöisiä tunnuksia laitettu tälle Super Tree-alueelle, eli tuolla on lohikäärmettä ja kiinalaisia hahmoja. Tuohon on laitettu lava pystyyn, eli varmasti kiinalaisen uuden vuoden kunniaksi täällä on myös esityksiä. Sitten kun se on alkanut. Mun mielestä on hienoa niin Singaporessa just se, että ne ottaa niin paljon nämä kulttuurit myös täällä huomioon. Tämähän on niin kuin periaatteessa Englannin siirtomaa ollut ja siitä luopunut. Tää on kuulunut Malesiaan ja siitä irtautunut. Tää oli oikeastaan pieni niin kuin sataman pahanen joskus aikoja sitten, semmoinen 7-80 vuotta. Ja silloin Singaporen silloinen johto päätti, että nyt meidän täytyy tehdä tästä oikeasti semmoinen kaupunki, mikä houkuttelee ihmisiä. Siitä alkoi tämä niin kuin hyvin tarkka ja systemaattinen rakentaminen ja viihtyvyyden esille tuominen, ja se on kyllä tuottanut tulosta. Että täällähän on maailman arvostetuin lentokenttä ja nyt ne rakentaa itse asiassa siihen lentokentälle uutta osiota, joka tuplaa sen lentokentän koon. Ja satamahankkeet on menossa, eli Singapore haluaa selkeästi se haluaa totta kai olla välilaskupaikka ihmisille, se haluaa olla sataman rahtiliikenteelle siirtopaikka, että mahdollisimman paljon rahtia kulkisi tämän Singaporen kautta, mutta se, että ihmiset, jotka tänne tulee, niin pysähtyisi ja jäisi tänne myös. Tämä on yksi semmoinen kaupunki, niin harvoja kaupunkeja, mistä mä oikeasti voin sanoa, että tämä on ihan äärettömän miellyttävä ja mukava paikka. Mä voisin ihan todella hyvin kuvitella asuvani täällä näin. Ja sitten se, mikä pitää tuoda esille, on se, että tämähän on turvallinen. Eli Singapore on kuuluisa siitä, että rangaistukset on tosi rajuja täällä. Metroasemat on kaikki käytännössä
vuorattu erilaisilla julisteilla, mitkä kertoo, että rikos ei kannata ja onko näpistäminen oikeasti sen arvosta. Ja jos kuljet pummilla, niin sitten voi pahimmassa tapauksessa joutua 3 vuodeksi vankilaan. Tuolla alikulkutunneleissa ilmoitetaan suoraan, että jos tästä ajat pyörällä, niin se on $1,000 sakko, tai syljet maahan tai roskaat maahan, niin se on $1,000. Se on vaan niin kuin, tietysti yksi peloke ja yksi tapa saada rikollisuus vähennettyä, mutta mä uskon, että se on myös aidosti näiden ihmisten niin kuin tahtotila. Tämähän on ihan super niin kuin puhdasta alue. Täällä ei näy roskia käytännössä missään. Ja tää on ihan äärettömän turvallinen tää alue. Eli ihmiset luottaa täällä toinen toisensa todella paljon. Mä en ole missään nähnyt niin paljon ystävällisiä ihmisiä ja miten ne ottaa niin kuin huomioon tää toiset kuin Singaporen alueella. Totta kai aina välillä tulee äksyilyjä. Aina välillä tulee vähän kiukuttelua. Se on ihan selkeä homma, mutta se, että me pystytään kulkemaan täällä niin kuin keskiyöllä ilman, että missään alueella pelätään esimerkiksi missään kulkemassa, niin se on niin kuin tosi hämmentävää. Se, mikä mua on jäänyt vähän mietityttää täällä Singaporessa, niin täällä on työttömyys noin 2%, eli työttömyys on aika todella pientä. Sitten taas kun mä katon niitä ihmisiä, vaikka niinku siellä tänään oli siellä Vivocityssä, niin siellä on paljon niitä blokkareita, jotka käy hakemassa astioita pois ja laittaa niitä pesuun ja samalla tuo sit pestyjä astioita niihin kujille. Miten keski-ikähän on tosi korkea. Eli siellä on niinku, en tiedä, 60, 70, jopa 80-vuotiaita miehiä ja naisia on niitä blokkareita. Se mitä mä oon niin täällä ihmisten kanssa ollaan tietysti aika paljon juteltu vuosien saatossa, kun ollaan täällä niin monta kertaa jo käyty, niin Singaporen ongelmahan on totta kai se, että täällähän ei ole maata juurikaan. Eli Singapore nousee maasta taivaisiin, niin kuin ne sanoo. Ja se johtuu siitä, että ne rakentaa siis pilvenpiirtäjiä. Kaikki käytännössä maa, mikä tänne niin kuin uutta tulee, niin se tehdään tuohon veden päälle. Eli nyt ne on suunnitellut paljon, että ne laajentaa Singaporea ja ne rupeaa täyttämään tiettyjä vesialueita ja rupeaa rakentamaan niihin taloja. Mutta tulijoita Singaporeen on tietysti enemmän kuin Singapore tällä hetkellä pystyy ottaa vastaan ja asuntojen hinnat nousee. Eli normaali kerrostalokolmio, niin puhutaan noin $1 miljoonasta Singaporen dollarista. Ja sitten jos ajatellaan sitä niin, että täällä on kuitenkin keskipalkka Suomen tasoon. Eli keskipalkka on niin kuin noin 4 000 euroa kuukaudessa. Ja se tietysti pitää aina myös mukanaan sen, että tietty väestö tienaa se 10 000 Singaporen dollaria ja tietty väestö tienaa se 2 000 Singaporen dollaria. Et nyt esimerkiksi kun mä katsoin tuolla muutamia työpaikkahakuilmoituksia, tuolla ravintolatyöntekijöiden hakuilmoituksia, niin siellä tarjottiin niin kuin $2,200 palkkaa tarjoilijoille. Niin on tosi vaikea kuvitella, että siellä niin kuin ihmiset pystyisivät semmoisella rahamäärällä niin ostamaan mitään omia asuntoja. Ja sitten taas vuokratasohan on lähtenyt lapasesta ihan täysin, eli taksikuski kertoo, että niillä on noin 5 000 Singaporen dollaria on kuukauden vuokra. Jotenka on vaikea ymmärtää, että miten ne niin kuin pystyisi oikeastaan niin kuin maksamaan niillä palkoilla ne elämisensä. Se ruoka ja muuhan täällä on suhteellisen halpaa, kun vaan tosiaankin osaa niin kuin etsiä oikeasta paikasta ja tekee itsestä ruokaa. Mutta kaikki muu eläminen niin tarvittaessa, jos halutaan jotain ostaa, niin ihan täysin samoissa hinnoissa kuin Suomessakin. Mennään Apple-kauppaan, maksaa ihan saman verran. Jos me mennään ostamaan vaatteita, niin se maksaa käytännössä ihan saman verran. Eli siinä ei ole hirveän suurta eroa. Niin tää tosiaankin niin se työttömyys saattaa hyvin ollakin sen
ilmoitettu 2%. Mutta mä uskon, että täällä joudutaan myös tekemään todella pitkään töitä ja varmasti useita työpaikkoja pitää olla, että pystyy sen oman elämisensä kustantamaan nykyisellä hintatasolla. Ne tietysti, jotka on sen asuntonsa aikoinaan ostanut, niin ne tietysti on siinä hommassa voittajia, koska kaikkia asuntojen hinnat nousee niin kauheita vauhtia. Sitten taas eläkkeistä mulla ei mitään tietoa, mutta sen mä ymmärsin, että täällä esimerkiksi nuoret niin lähtee kotolta pois vasta tosi myöhään just sen takia, koska ne ei pysty omaa asuntoa vuokraamaan tai ostamaan, että ne asuu vanhempiensa luona pitkään. Et uskoisin, että sit siinä vaiheessa, kun mennään naimisiin, niin se on niinku niitä aikoja, kun sitten oikeasti sit kotolta muutetaan pois. Muutenhan tää kansa on äärimmäisen niinku länsimaalaista täällä ja ajattelumaailmalta on länsimaalaista. Ja mun mielestä on ollut ihan mukavaa oikeasti nähdä, että täällä on niinku, näkyy lesbo- ja homopareja myös. Jos me mennään tuossa rajan toiselle puolelle, mennään Filippiiniin ja Indonesiaan, niin ei ole varmastikaan oikeasti kovin hyvä paikka homoseksuaaleille. Mutta täällä se on niinku huomattavasti vapaampaa se, vaikkakin tää rangaistukset ja kaikki muu on niin rajut verrattuna niinku länsimaalaiseen yhteiskuntaan. Niin silti täällä kuitenkin ajatellaan hyvin länsimaalaisesti, mikä on todella hienoa. Ja kaupankäynti niin perustuu vieläkin ihan tosi paljon tämmöiseen torikulttuuriin, mikä täällä on. Täällä perheet tulee hakemaan ruokaostoksessa tämmöiseltä niinku torikojuilta ja alueelta. Täytyy nostaa hattua sille, että tämmönen elämäntapa on edelleenkin täällä voimissaan. Tää Clark-Kaijan-alue on myös siitä hieno, että jos tää niin jokivarren ympäristö on todella makeata aluetta. Ja täytyy muistaa, että nämä ravintolat, mitkä täällä on, niin on huomattavasti hinnakkaampia. Ne on suunnattu länsimaalaisille asiakkaille. Siinä on selkeästi semmoista turisti lisää näissä ruuissa mukana. Mutta sitten taas täällä kun lähtee vaikka Clark-Kaijan niin kuin, ostoskeskuksen keskittymän, miten tämä nyt voisi sanoa, alakertaan, niin siellä on japanilainen alue. Eli se japanilainen alue, niin siellä on japanilainen kauppa, mistä on japanilaisia elintarvikkeita, mutta sen lisäksi siellä on sitten japanilaisia ravintoloita. Ne on ihan ok hinnassa, eli puhutaan ateriat on noin 10 Singaporen dollaria, eli euroissa noin 7 euroa. Ja se on niinku silmiinpistävää oikeastaan se, että kun me noustaan tänne katutasolle, niin kuinka paljon täällä on länsimaalaisia asiakkaita ja turisteja. Ja kun me mennään yksi kerros alaspäin tonne vähän niin kuin metrotunnelin suuntaan, niin kuinka sitten taas siihen tulee, niin ihan paikalliset asukkaat tulee hakemaan japanilaista ruokaa ja tulee syömään tänne ja käymään japanilaisessa kaupassa. Me mennään tuosta kävelään 400-500 metriä, me ollaan Chinatownissa, mikä on taas ihan niin kuin paikallisten asukkaiden käyttämä alue ja missä on ruokien hintataso putoaa taas ihan dramaattisesti, että me puhutaan 500 metriä matkaa, niin me puhutaan siitä, että ruoat maksaa sen 5-10 Singaporen dollaria. Et se täytyy oikeastaan niinku se, että jos tämän videon avulla tuutte tänne Singaporeen, niin huomioikaa se, että nämä alueet on hyvin niin kuin tarkasti piirrettyjä millekin ihmisryhmille käytännössä, vaikka totta kai ne ihmiset siellä sekoittuukin. Se on hyvin tarkasti piirrettyjä, eli pyrkikää hakemaan semmosia niin kuin kauppakeskuksia, alueita, ruokapaikkoja, missä on niitä paikallisia ihmisiä mahdollisimman paljon, niin te oikeasti myös näette sen paikallista ruokaa ja paikallisia kulttuuria ja näette sen niin kuin oikean hintatason, koska mä oon edelleenkin sitä mieltä, että suomalaiselle Singapore ei ole kallis, kun vaan ei jää tähän hotellin ympärille, vaan jaksaa hiukan kävellä eteenpäin. Singaporehan on todella niin kuin puhdas alue. Eikä täällähän ei ilmeisesti ole omaa pohjavettä ollenkaan, jonka takia kaikki vesi tuodaan tänne näin. Ja tää on vähän samanlainen kuin Suomikin, että täällä pystyy juomaan hanasta. Se on todella niin kuin, puhdasta juomavettä, mikä sieltä hanasta tulee. Sen lisäksi niin hotelleissa on sitten vielä tämmönen niin suodatusjärjestelmä, eli siellä on semmoinen ekstra suodatettu vesi, niin kuin tarkoitettu juomavedeksi. Mutta
Et me kyllä niinku aina ennen ruokailua niin kädet desinfioidaan desinfiointipyyhkeellä tai desinfiointiaineella. Mutta siinä mielessä tää on niin puhdas ja tää vesi on niin laadukasta ja tää verkosto, niin vesiverkosto on niin kunnossa oleva ja hyvää, että täällä ei vatsatauteja juurikaan esiinny. Mut silti mä nyt aina kun ulkomailla on, niin yritän välttää salaatteja esimerkiksi. Pääsääntöisesti syö sitten niinku ruokaa, mikä on aina kypsennetty. Nyt alkaa olla jo vähän turnausväsymystä, niin nyt tälleen loppureissusta niin aina tulee käytyä vähän helpoimman kautta. Ja tässä Clark-Ajalla on useampia tällaisia pizzeriapaikkoja ihan tuossa rannassa, että sitten tässä Clark-Ajan ostoskeskuksen lähistöllä. Ja tässä on tämmönen ihan huikea pizzapaikka, Bones and Slow, jos osaa nyt oikein sanoa ton nimen. Ja niin kuin monessa muussakin paikassa, niin täällä näin niin tilaukset tehdään sähköisesti, eli täällä on pöydissä on numerot ja otetaan tuosta niin sanotusti QR-koodista niiden tilaussivut auki ja tilataan ja siitä se huomaa heti, että sen QR-koodin kautta, että missä pöydässä ollaan. Ja sä voit siinä itse ruokailuyhteydessä tilata lisää juotavaa tai lisää syötävää ja ne tuodaan tähän suoraan pöytään ja lopuksi käydään vaan kassan kautta sitten, missä käydään sitten maksamassa se kokonaisuus. Tää hintataso on silleen, että jos tää pizza maksaa noin 20 € tai $20 täällä, niin se tarkoittaa 15 €. Eli se on ihan todella niin kuin ok hintainen vielä. Jos me mennään tuonne ranta-alueelle, niin siellä sitten se pizzahinta niin nousee helposti sen 30, 40 ja jopa 50 $. Eli siinä mielessä niin tää on nyt semmonen paikka, mitä me ollaan oikeastaan tässä aina käytetty. Totta kai täältä saa sitä kaikkea muutakin, mutta me ollaan niin kuin otettu tää oikeastaan niin kuin tää periaatteessa tää pizza tähän näin, niin meidän kuvioihin jätetty nämä muut syömättä. Me ollaan kyllä yksi limppareitten tai mehujen suurkuluttaja täällä. Miltäs Red Cane maistuu? Pakko maistaa itekin. Ei oo sit se paha. Pitää vähän sekoittaa vaan ensin. Siellä on sellaisia paloja. Enää oo tommonen.